Mutta justiinsa suolarahat keekastani saan. Ei ole rekkamiehen työ niin ihanaa. Kun minkä kovan noista iskelmistä saa. Joskus nautin paljon työstä, heittokäsi nousee yöstä, vaikka seuraa itselleni saan. Mutta silloin nautin en, kun käsi on valkoinen, päivävalokka menee kissalaan. No kyllähän se meikäläisen niin elämä oli aika kovaa silloin, kun minä olin vielä epeli. Katsopas, kun hiekkalaatikossakin oli meillä kotona vaan karkea sepeli. Hiekkalaatikolla haaveilin mä vaan.